Joo, minä Arsenal-videotästä se lähtee. Jes, mulla on hyvä pysy. Kyllä mä en tiedä, onko tää hyvä pysy. No joo. 5 minuutin Arsenal-video. Tää näyttää olevan nuubeena. Ei toi kuule. Okei, eli 5 minuutin Arsenal-video. Sen takia, koska mun pitää testata tämmöisellä hippasovelluksella tätä kuvalaatuja silleen. Ja äsken mä kävin ostaa hiirimaton ja jatkojohdon. My god! Hyvä. Tässä pelissä. Tässä mapis varmaan. Ei, nyt tuli eka kuolema. Eikö tuolla tuli äijä? Vitsi, mä tiedän tän äijän. Tai siis se on vaan se maskiini sillä. No joo, mut se oli semmonen hakkari. Ei mitään. No joo. Täällä on myös mun vieressä on perusmaan. Ja silleen. Ja sit täällä on myös mun pikkuvelin. Ja nyt muuten perusmaanon puhelinsa. Mitä? Mä näen kun sut. Näisit kyllä. Lähti. Mitä lähti? Hullu tässä. Mitä ihme. Kuulukohan tässä ääniä? En usko. No mitä se haittaa? Tässä on taas siis äänetön video. Ja mä oon hakkeri tässä pelissä. Mistä nää? Joku ase ei tuohon. Pink Panther. Läppä. Niin. Joo, tälleen vaan pelataan. Elikkä ei tällä kertaa ei kuvata nopeutettua. Joskään. Ehkä joo. Ei, niin toi on se häkkäri. Mä tiedän ton. Tiedän tämän tarkkaan tilaa. Alas eilenkin. Tai oikeastaan toisipäivä rupesi silmään. Pelasin alas. Ei. Nyt lähti. Nyt lähti pakko. Nyt ei hakkari. No joo. Sitten taas kyllä. Mä oon paras tällä serverillä tällä hetkellä. Mitä? Nyt on... No en oo kyllä ihan paras. Mä tulin tänne peliin vajaa ajassa. Mä tein tästä vähän yli 15 minuutin video. Vaan miten mä osu? Tää ihmettä. Nyt lähti kyllä. Kyllä mä sut näen. Ei. Mitä hitsiä. Nyt ei oo tullut kiinni. Ja mä oon perusmaan täällä. Nyt eikä! Niin joku kai. Sen mä tapaan seuraavaksi, kun mä vihaan periaatteessa niin joku. Nyt sitä ohi. Golden Knife. Mitä box? Ai niin, nyt ei voi. Pink Panther. Pink Panther. Eikä. Se on mitään järkeä. Tässä on vähän huono mikki tällä mun uudella ohjelmalla, mutta ainakin parempi kuvalaatu. Ei, jos, eikö ole. Google 90. Ei, mä näen sut. Eikä. Lida pop. Otan sitä kyllä. Tuli ne hyvät killit. Nyt tässä killii puolen pelin aikana. Hetkinen. Paljonkohan tää video kestää? No, tehdään tästä ehkä 10 minuutin video sitten. Dance fight.
Nyt tulee sitä ääniä. Tästä ääniä. Ei rekordiin. Nyt. Näh. Miten en mä voi olla osumaksi? En oo näin hyvä. Yes. Au, au, au. Tästä ei tule hyvää tästä pelistä. Miten tuolla yhdellä ajan? Mulla on yksi kyllä, tuolla on 11. Ei hyvää päivää. Miten mä en osu? Tuo oli se perin pelin paras tyyppi, tai melkein paras. Nyt kyllä lähtee rökitystä. Se porukka. Mitä? Ajatko se autolla siitä? Mitä ei? Mitä ei? Tulla silleen brrrr. Sörkkäneen alas. Debil stupid tauden. Mä pistä puhua tähän. Juu. Unto is dead. Aikaisteet. No mitä järkää? Itse Pink Panther. Rieuva Pink Panther. Siis mulla on yksi killi. Jollain on nolla. Tää on silleen, että kun mä saan tapaa, niin sitten joku toinen tappaa mut. Täällä on 13 helaa apua. Kuka siellä? Aija selviää 13 helaalla. No, nyt mä nostan. Auk! Ah, sit tuli 2. No, vasta 7. No, auto ajaa. Ja mä nyt pääsen ylös. Jätän tää matsi. Nice! Headshot! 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 Yes, eikä! Jees! Nyt sitä on randomia sillä. Mä en tykkää, mä vihaan randomia. Time sub! Niin kuka toi? Kuklus. Ha, se video oli siinä. Kanaani. No se video oli siinä. Aika lyhyt tämmönen Arsenal-video. Tää oli siis vaan testi. Vaan tää varmaan tosta. Tai ehkä täältä. Joo, tää video oli siinä. Ehkä täältä.